Moikka! Tämä tässä on Talaria Sting R, mopoilun uusi aikakausi eli sähkömopo. Tän keveys, koko ja moottorin helppo hallittavuus tekee tästä todella ketterää ja mukavan ajaa. On se sitten maastossa tai kadulla, niin täällä on tosi hyvä ajaa ja jousitusta löytyy erittäin hyvät säätövarat. Eli siellä edessä on 20 senttiä joustoja ja sekä edessä että takana on säädettävä sekä sisävaimennus että ulosvaimennus ja takaa jousen korkeutta on mahdollista säätää, eli voi hyvinkin eri kokoisille ja painoisille kuljettajille säätää. Alimmillaan penkin korkeus 27 senttiä ja tämä on kapea, eli pienikokoinenkin kuljettaja pystyy tällä helposti ajamaan. Moottorissa on tehoa vajaat 5 hevosvoimaa, mutta se on sähköinen, ei huku mihinkään, eli kiihtyvyys 0–40 on 3,3 sekuntia, kun vastaavasti polttomoottorimopoilla se on helposti 7–10 sekuntia. Tämän käytettävyys on tosi hyvä, ei tarvitse kytkintä eikä vaihteita, vaan kaasusta kääntämällä säädellään nopeutta. Ja se tekee siitä myös aloittelijalle tosi kivan, eli ei mene aikaa siihen kytkimen käytön opetteluun. Ajamisen helpottamisesta tästä löytyy 2 eri moodia, eli sportti ja ekonomimoodi. Erittäin tehokkaat valot, tämä etuvalo on erittäinkin hyvä, vilkut ja sitten löytyy peilit molemmille puolille, ne on täällä stongan päässä. Jarrut on tehokkaat, 4-sylinteriset edessä ja takana ja niissä on erittäin hyvä tuntuma. Ei pelkästään, että saadaan vauhti päälle, mutta saadaan tarvittaessa vauhti myös pois. Yhdellä akullisella ajaa noin 70 kilsaa ja se ottaa noin 850 wattia se laturi, eli ei pauku sulakkeet. Sitten jos puhutaan niin sanotusta polttoaineen kulutuksesta, eli tässä tietysti sähkö. Jos lasketaan 100 kilometrille käyttökulut 30 sentin kilowattihinnalla, niin se on euro 20 100 kilsaa, eli tosi vähän kuin verrattuna polttomoottorimopoon, jossa sit liikutaan helposti 7 euron, 10 euron hintaluokassa. Tämä Talaria Sting R voitti myös tekniikan maailman mopovertailun ylivoimaiseen tyyliin. Kehuttiin ajo-ominaisuuksia, jarruja, ulkonäköä, alhaisia käyttökustannuksia, kiihtyvyyttä. Oikeastaan kaikkea, mikä tekee moposta mopoja. Tämä sopii niin nuorelle kuin aikuisellekin ja niin sanottu yhteiskäyttöön. Eli nyt kannattaakin suunnata lähemmälle Talaria jälleenmyyjälle hankkia oma Talaria Sting R ja ei muuta kuin mopoilemaan äänettömästi.